Nopsa Summer 2015, lyömätön Suomi mestoil. Ollaan saatu Nopsa jalka mestoille ja Antti haluat meille vähän kertoa. Kysellään vähän artisteja, että mitä Pimmit artisteille merkitsee ja millaisessa arvostuksessa on. Niin Antti, pitäisi olla meille joku hyvä juttu tähän. Voisi sanoa paljonkin hyviä juttuja, jotenkin niinku ensimmäinen lähtökohta tietenkin niinku ilman naisia niinku ei olisi meitä ja ei. Kaikilla mutsia. Se on niinku tärkeä juttu ja sitä pitää arvostaa. Ja sille jokaisen hyvän miehen takana on hyvä nainen. Ja se ainakin mitä mä huomaan silleen, kun mä oon ilman vaimoa silleen, niinku ajatukset vaan tyssää silleen. Niinku mä huomaan, sit kun on niinku vaimon kanssa ilmassa, niin sit huomaa, että niinku jutut kehittyy pidemmälle. Se on vähän niinku sellainen niinku kuulet ne omat ajatukset silleen, kun rupeat selittämään niitä ääniä. Mä ainakin sellainen pölytä ääneen kaikki jutut silleen. Niin kun musta tuntuu, että vaan yksikseen niin silleen, ajatus ei vaan kulje. Eli mimmit saa niin sanotusti sun ajatukset sulla on? Ja sit, niin kun, sit tässä duunihommassa, niin kyllä se aina on ollut mulle juttu, että mä teen niin kun, no kyllä mä tekisin niinku kundeillekin, mutta kundit täällä on vitu jähmeet, ei liiku mikään. Ja silleen, niinku, että mä haluan tehdä niinku romanttista musaa ja mimmeille, ja mä saan mimmeille sinne niin joranaa. Ja kundit sinne sitten takariitin chikoilee, whatever. Mut silleen, niinku, tottunut siihen, aina tehnyt musaa mimmeille. Ja sit mä oon muutama kerta ollut silleen, niinku, että on ollut sit siinä niinku eturivissä just niinku omalla kohdalla jo ollut siinä, niin sit niinku joku kundilauma ja mä oon ollut ihan puissa, että mikä meininki. Mitä mä voin mennä mun muuvit ja flirttailla ja pistää lanteet peliin, tää nyt ei toimi ollenkaan. Se on niinku elementti tässä mun kielessä. Kyllä. Mitä? Kerro vielä Antti meille, että sä haluut pitää sun mimmiä, sä haluut yllättää sen tai jotain, että onko sun mitään bravuria tai mitään? En mä pysty. Niin kuin mä sanoin, että mä selitän kaikki mun ajatukset täällä. Jos mä oon ostanut joku lahja, niin mä oon silleen niin kuin se ilmapallo poksattamassa silleen. Niin voinko mä kertoa, mitä mä oon hankkinut silleen? Mä yritän aina jotain, että vois yllättää, mutta sit se menee aina puihin. Kyllä. Mikä mulla on? Tässä oli terveiset, lyömätön Suomi, Summer Up 2015, Nopsa jalka, kova meininki, boom, pysykää taajuus, kiitos.